tästä nyt pois. Joo. Onks tää päällä? Vai mitä se oli se? Otetaan sen laskuri. En mä muista. Se on siis, joo. Kaatamista niinku kuin. Vireelle. Takaa jos. Ihan noin. Joo. Tässä sit on. Ja nyt mennään. Jaksa. Meneekö? Menee. Nyt menee. Yes. Mene. Hyvin menee. Ei! Ohi menee. Korkeampaa. Ei. Vielä nauran noin paljon. Ei se pelaa joka pelkää. Nauran kyllä tässä vaiheessa. Eikä paljon kulkuratoa. Sinne meni. Taisi selvitä. Joo. Se selvisi.